Moi! Mä oon Robson Lindberg ja jos sä tunnet mun entuudestaan, niin sä mietit, mitä ihmettä mä teen sukset kädessä. Ja mä en vaan poseraa, vaan mä aion kyllä hiihtää. Mä oon itse asiassa tämän kahden viikon aikana urahtanut vähän tää hiihtoa. Ja osittain myös sen takia, että sehän on parasta treeniä tuohon downhill swimmiin. Siellä mä tuun kesällä olemaan, niin kuin sinäkin. Täys pitkä matka siellä ja se hyvä puoli tässä itse hiihdossa on se, että päähän on pinnan yläpuolella, mutta kohta on pää pinnan alapuolella ja sit mennään. Nähdään siellä kesällä.